Tuo kokonaisuutena kaikki on mennyt aivan loistavasti ja pääpiirteittäin suunnitelmien mukaan. Päälliköt on ottanut aivan loistavan roolin remontin edistymisessä ja vetäneet omia joukkueitaan siellä. Kokonaisuutena me ollaan niin kuin tehty aivan käsittämätön työ, että joka ikinen nurkka ja lattia ja katto on laitettu uusiksi. Ja lopputulos näyttää hienolta. Me olen helpottunut. Työthän meillä jatkuu vielä taustatiloissa ja muualla, mutta että nyt me päästetään omistajat tähän uuteen kauppaan ja mahtavalta tuntuu. No ainakin tämä ensimmäinen 5 minuuttia näyttää tosi hyvältä, että ei tässä niinku ikään kuin uskoisi, että tässä on aikaisemmin ollut pyöreä prisma, että tämä on ihan niin kuin uusi olisi rakennettu. No täytyy kyllä sanoa, että itse seurannut tietenkin tätä projektia aktiivisesti koko ajan ja on kyllä tehty niin hienoa työtä täällä ja uskon, että omistajat tulee kyllä yllättymään, että kuinka hyvältä tämä kauppa niin kuin näyttää. Tämä on uudistunut kyllä tosi voimakkaasti. Ihan älyttömän hyvin, ihan älyttömän ylpeä meidän porukasta, kuinka hyvin on joustettu ja kuinka hyvin on jaksettu. Tosi mukavasti meillä on ollut omistajia koko remontin ajan, ei ole hirveästi näkynyt meidän asiakasmäärissä, että ne on elänyt meidän mukana tätä remonttia ja tulleet katsomaan, että mitä me ollaan tällä viikolla keksitty ja mihin me nyt ollaan ne tavarat siirretty. Että toki on niitäkin, jotka ei ole hirveästi käynyt ja nyt ne tulee ihan ihmeessä ihmettelemään, että mitä täällä on tapahtunut, kun kaikki näyttää niin eriltä, mutta tosi hyvin. No meillähän on tullut apteekki tähän, sitten on Emotion, Tälläämö, Alko tuli jo viime vuoden loppupuolella. Ja ravintolamaailmahan on uudistunut aivan täysin ja tilat tuplaantunut siellä, että kyllä me ollaan aika vetovoimainen nytten ja jatkossa. Niin ja suutarihan meillä on ollut 24 vuotta tässä. Tietenkin meidän kaupan puolella on tullut uusia elementtejä, että Fazer-leipomo on tullut sinne ja se on avattu jo joitakin aikoja sitten. Sitten palvelutorihan on uudistunut aivan kokonaan, siellä on uusia elementtejä. Ja kaiken kaikkiaan niin myymälän puolikin on tuotu konseptin mukaisen malli. No siinähän se on mennyt. Onhan tuolla saanut säpistä vähän joka paikassa ja vähän jalkautua muuallakin kuin omalle tontille. Välissä eikä eteen jalat riitä, mutta hyvin tässä on pärjätty kuitenkin. No vähän semmonen vähän samanlaista melkein niinku häätkö oli, kun kauhean suunnitteleminen ja tekeminen ja sitten ne yhtäkkiä on käynnissä ja kohta ei muuta kuin terkkuja ja tervetuloa tuonne meidän uudistuneeseen Prismaan. Me on tuolla urheilupuolella myymässä, niin sinne voi tulla moikkaa ja ostaa tavaraa. Tulkaa katsomaan, mitä me ollaan saatu aikaiseksi. Meillä on täällä nyt kaikki saman katon alla ja pyritään palvelemaan teitä mahdollisimman hyvin kaikkina aukioloaikoina. Nyt me ollaan vielä laajennettu aukioloaikoja. Mehän ollaan joka päivä 23 saakka auki ja sunnuntainakin aukastaa jo 9. Niin hyvin on ehtii aikaa tehdä ostoksia. Että ei muuta kuin tervetuloa. No, kiitos rovaniemeläiselle omistajille, että te olette jaksanut tätä sekasotkua. Ja tervetuloa Sankojoukkojen ostoksille.